Maailman mahtavin koira. No hei, Lassie. Palaa vihdoin Valkokankaalle. Mukanaan monta ystävää. Mä olen Flow. Entäs sitten? Tahdotko palkinnon? Osaasi olla kivakin. Aivan uudessa seikkailussa. Pipsa on siepattu. Jo 15 koiraa on kadonnut. Kyseessä on doginappaus. Kuka lähtee? Etsimään Pipsaa! Lassie! Minne sä menet? Missä luuraatte, tihulaiset? Minua ette pääse karkuun. Anteeksi! Lassie! Pian! Perään! Miten voisin auttaa? Vaikka nuuskimalla ympäriinsä. Niin kuin salainen agentti. Ymmärrän. Älähän nyt, Lassie. Lassien uusi seikkailu. Siistii.